Jeesus, sinun tuntemisessasi, halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Kiitos, että siunaat näitä ystäviä, jotka ovat tässä huoneessa, Herra. Sinä näet jokaisen tilanteen, jokaisen, Herra. Kiitos, sinä tunnet sydämet, halleluja. Kiitos, Herra, että sinä tahdot auttaa jokaista, halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos, että apu tulee sinulta, Jeesus Kristus, halleluja. Kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos ja kunnia sinulle, Herra, ylistys ja kiitos, halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Kiitos, kiitos Jeesus, kiitos elävän Jumalan poika, halleluja. Kiitos, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, halleluja, halleluja, halleluja. Onko täällä joku, jos sä voit kädelläkin nostaa, jos sinä halutaan muistetaan, että jos vaikka mikä asia, Herra korjaa sen. Raamattu sanoo, että anokaa, niin teille annetaan. Amen. Kiitos, siellä on monia käsiä, halleluja. Raamattu sanoo, että niin teille annetaan, siellä ei sanota, että ei anneta, vaan annetaan. Kun te anotte jotakin minun nimessäni, niin te saatte sen. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra, että me saamme tuoda nämä ystävien asiat. Halleluja. Kiitos, että sinä ratkaiset nämä ongelmat ja Herra, kiitos, sinä olet ratkaisut jo. Halleluja. Kiitos, että sinä kohtaat näitä ystäviä, Herra. Kiitos, sinä murrat ne siteet ja esteet, halleluja, mitä on kasaantunut, halleluja. Kiitos, että sinä vapautat, halleluja. Kiitos Herra, että sinä annat ilolaulu sydämeen, halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos, että kaikki hyvä anti tulee sinulta, valkeuksien isältä, halleluja. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Kiitos, kiitos Jeesus. Kiitos Herra, että olet kanssamme nämä loppuhetkekin. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos, että siunaat ystävät, Herra, jotka lähtevät sitten kotiin. Halleluja. Varilet vaaroista. Halleluja. Kiitos Herra, että sinä olet paras varjelija. Halleluja. Kiitos ja kunnia sinun nimellesi Jeesus iankaikkisesti. Amen. Halleluja. Amen. Kiitos Jeesus. No.